Hello, audience. This is another episode of Just Culture with your host Nikki here, and I'm here with an old-time friend, Kalle. Since me and Kalle have always spoken Finnish, we're gonna conduct this discussion in Finnish. You'll find a summary in English for those who have a hard time following otherwise. Kalle, kuka sinä olet? Kuka minä olen? Sitähän ihminen kysyy varmaan itseltään joka päivä. Mutta jos mä nyt yritän katsoa niin kuin lintuperspektiivistä sitä, että mitä ehkä muuta ajattelee siitä, mitä mä olen, niin mä oon utelias tutkija, joka seikkailee maailmassa lähinnä keskittyen tällä hetkellä musiikkiteollisuuteen. Mä ehkä Sulla on ollut sen parissa monta eri roolia. Joo, se on totta. Niin kuin, tavallaan mä otan sen verran niin kuin taaksepäin, että tavallaan se, että mä tajusin jossain vaiheessa, ehkä teini-ikäisenä, että musta ei tulekaan jalkapalloilijaa. Tai mä tajusin vasta liian myöhään, että mun olisi pitänyt tehdä duunia aika paljon enemmän, että musta voisi tulla jalkapalloilija, joten mä tajusin, että tämä ei tule lähteä, sitten mä päätin keskittyä musiikkiin. Sitä mä oon aina tehnyt tosi niin kuin vakavissaan. Tietyllä tapaa mulla on itsellä ollut aina hirveä palo siihen. Vanhemmat on niin kuin mahdollistanut sen, että sit jos mä oon halunnut jotain tehdä, niin ne on ollut silleen, että joo, että meet soittotunneille. Ne ei ole koskaan puskenut mua mihinkään. Itse asiassa mun isoäiti oli musiikkiopettaja, niin hän puski mua enemmän noissa musajutuissa. Mutta sitten jollain tapaa niin mua aina on kiinnostanut ne jutut. Ja mä olin sitten tosi nuori. Mä olin niin kuin 13, kun me ruvettiin meidän silloista bändiä Smakkia tekemään silleen niin kuin ihan tosissaan. Mä olin sitä ennen tehnyt niin kuin klassista musiikkia ja laulanut ja tälleen. Niin sitten 13-vuotiaana ruvettiin tekemään tosissaan sitä Smak-yhtyettä. 14-vuotiaana me saatiin levytyssopimus ja ruvettiin tekemään ensimmäistä levyä. Ja sitten kun me oltiin 14-15, niin se tuli ulos ja siinä vaiheessa siirryttiin Warner Musicille artisteiksi ja ruvettiin kiertää 15-vuotiaana ympäri Suomea ja tavallaan sillä tiellä mä niin kuin edelleen oon, että siinä on sitten matkan varrella ollut kaiken näköistä. Ensimmäinen tämä rockibändi, Smakki teinibändi, niin se kuopattiin tuosta, ei kuopattu, jäätiin telakalle vähän yli 10 vuotta sitten ja sitten mä rupesin kirjoittaa muille artisteille musiikkia. Se oli niin kuin tosi pitkää mun niin kuin pääjuttu ja sitten niiden piirien kautta tapasin Iida Paulin, jonka kanssa noin 10 vuotta sitten alettiin tekemään yhdessä musiikkia. Ja sitä sitten duunattiin tosi pitkään. Ja se niin kuin vei mut myös sitten artistina sellaisiin paikkoihin, mitä ei ollut aikaisemmin saanut muuta kuin vierestä katsoa niin kuin biisin tekijänä, kun upeat artistit, kelle oli saanut tehdä biisejä, soittaa isoja keikkoja. Mutta sitten pääsi itsekin kokemaan tätä ja sitten jossain vaiheessa siitä tuli päätettiin pitää pieni keikkatauko mulla ja perheellä oli ollut aina unelmana asua jossain vaiheessa ulkomailla ja päätettiin muuttaa Ruotsiin ja siellä kun muutettiin Tukholmaan, niin siinä samassa yhteydessä mä hyppäsin sitten niin kuin ekaa kertaa virallisesti myös niin kuin, to the dark side, eli pöydän toiselle puolelle, eli levyyhtiön töihin ja siellä Ruotsissa rupesin tutustumaan siihen, että mitä se oikeasti se levyyhtiöduuni on, vaikka toki olin tehnyt levyyhtiöiden kanssa yhteistyötä koko elämäni, niin sitten olin yhtäkkiä itse siellä toisella puolella ja se rupesi tuntua tosi hyvältä ja sitten 1,5 vuotta asuttiin Ruotsissa ja nyt sitten vuoden alussa muutettiin takaisin Suomeen ja siitä eteenpäin mä oon työskennellyt A&R:nä Warner Musicilla. Ja sä olet siellä Ruotsissakin A&R:nä. Haluaisitko kertoa yleisölle, mikä on A&R:n duuni ja miksi se on pimeällä puolella? Se pimeä puoli oli ehkä vähän vitsi. Musta tuntuu, että aina riippumatta alasta, niin sitten jos on niitä vapaita taiteilijoita tai vaikka urheilijoita, jotka on niitä tyyppejä, jotka tekee sitä vapaata duunia tietyllä tapaa, ja sitten on ne business-tyypit siellä taustalla, niin se on vähän dark side. Sitä tarkoitin, mutta ihan vitsillä. A&R on siis, se tulee sanosta Arts and Repertoire,
Se tarkoittaa sitä, että AETR-henkilö on musiikkiyhtiössä henkilö, joka vastaa siitä, vastaa artisteista ja niiden taiteesta ja siitä repertuaarista. Eli toisin sanoen käytännössä on sitä, että meilläkin täällä Warnerilla ja kaikissa levyyhtiöissä ympäri maailman niin on tietty määrä AETR-henkilöitä töissä, joilla on sitten oma artistirosteri, eli siellä on sitten artisteja, kenen kanssa he tekevät töitä, AETR käytännössä vastaa, se on niin kuin sisältövastaava niissä projekteissa. Se on niin kuin, AETR-henkilöitä on monenlaisia, on sellaisia, jotka selkeästi katsoo ylätasolta sitä hommaa ja ei hirveästi mene sinne sisälle. Ja totta kai artisti ja AETR välinen suhde on aina erilainen ja erityinen, että se on tosi yksilöllinen. Mutta oma tapa, millä mä teen sitä AETR:ää, niin mä pyrin olemaan siellä lintuperspektiivissä mahdollisimman paljon, mutta sitten mä kyllä sukellan niihin projekteihin tosi syvälle ja yritän auttaa sitä artistia oikeastaan niin kuin kaikilla mahdollisilla tavoilla, että se voi keskittyä siihen omaan tekemiseen ja mä pystyn sitten niin kuin tavallaan haastamaan sitä artistia, mutta sitten myös tietyissä asioissa myös vähän tasoittamaan sitä tietä, että ne tietyt haasteet, mitkä siihen artistina olemiseen liittyy, niin olisi mahdollisimman smoothia. Aivan. Oletko ollut niin kuin, ennen kuin susta tuli virallisesti AETR, olitko sä sun oman artistijuuden AETR ennen kuin, tai siis miten sä niin kuin, onko se niin kuin vahvuus vai heikkous, se on yksi kysymys, ja toinen oli se, että ennen kuin sä siirryit jonkun muun AETR:ksi, koet sä, että sä teit sitä itsellesi eka, ja pystyykö sitä tehdä itsellesi eka? No tietyllä tapaa joo ja ei, että kyllä se niin kuin itsensä AETR-minen on silleen hyvin hankalaa, koska et sä elät niin kokonaisvaltaisesti siinä sun todellisuudessa, ja se on sun elämä niin, ja sun ura, niin että sun on tosi vaikea katsoa sitä ulkopuolelta, pitää olla aika harjaantunut niin kuin psykologisesti, että siihen pystyy. Että oma tausta on siis se, että mä ihan silloin nuorena, kun aloitettiin ekan bändin kanssa, niin Pekka Ruuska oli meidän AETR ja siitä sitten hyvin nopeasti tiettyjen yritysfuusioiden jälkeen niin Asko Kallosesta tuli meidän bändi AETR ja mä tein Askon kanssa sitten töitä silleen, että Asko oli mun AETR, niin 16 vuotta, 17, jotain siis, aika no 15 ainakin. Ja Asko on sillä tavalla niin kuin mun AETR-esikuva, ja se on niin kuin tavallaan se prototyyppi, mitä mä niin kuin tiedän AETR:stä, mutta jos sä siitä jotenkin kiteytät sen Askon, monet ei tiedä kuka Asko on, ja jotkut ehkä saattaa tietää, mutta siitä riippumatta, niin kuin, jos sä haluat sen, niin kuin, mikä tämä prototyyppi on jollain 3 bulletilla, mikä tekee niin kuin sun mielestä hyvän, stereotyyppisesti hyvän AETR? 3 bullettia, jos tämä on niin kuin yksillä sanoin, niin mä sanoisin, että haastaja, kannustaja myös. Ja sitten ehkä, mä en tiedä mikä se sana, onko sille niin kuin adjektiivi, mutta siis semmoinen niin kuin brutaali rehellisyys, semmoinen niin kuin rehellinen ihminen. Ja se on niin kuin tavallaan se, ne on ne kaikista olennaisimmat piirteet, mitä mun mielestä niin kuin AETR pitää olla. Ja tämähän toki tässä on niin kuin se, että se edellyttää sitä, että se AETR uskoo suhun. Että jos sä et usko siihen ihmiseen tai siihen bändiin, niin et sä silloin voi tehdä näitä asioita. Turha sun on kannustaa, jos sä oot sitä mieltä, että tässä ei ole potentiaalia. Se oli mulle ihan äärettömän tärkeä. Mullakin on ollut uralla sellaisia hetkiä, että en mä tiennyt yhtään mihin suuntaan mä menen. Ja just esimerkiksi silloin, kun ensimmäisen bändin kanssa jäätiin telakalle Smakin kanssa, niin mä olin mulla ei mitään hajua. Mä tein samaan aikaan myös mä olen tehnyt TV-alalla jonkin verran niin kuin näyttelijätöitä ja tollasia. Ja sitten mä olin sellaisessa niin kuin risteyksessä, että pitäisikö mun lähteä niin kuin täysin tähän musaan vai pitäisikö mun, niin kuin, onko mä näyttelijä vai mikä mä oon. Mä sain sellaista uskoa niin kuin just Askolta ja itse asiassa silloiselta Warnerin toimitusjohtajalta Niko Nordströmiltä, että ne oli silleen, että me uskotaan suhun, että jotain tästä tulee. Ja sitten ne niin kuin mahdollisti sitä siinä vaiheessa, että
että uskalsin sitten hypätä niin kuin tavallaan kylmään veteen. Ja ensin se menestys tuli sillä, että tein biisejä muille ja sitten myöhemmin myös sitten itse. Tämä kuulostaa, mä haluan tarttua tuolla anekdootilla palata vähän siihen, että sun vastaus ensimmäiseen kysymykseen oli se, että ihminen hän kysyy joka aamu itseltään, että kuka hän on. Niin mä jotenkin kokisin sillä, että vain ihminen, joka on tehnyt monta roolia elämänsä aikana, on semmoinen, joka joutuu katsoa kalenteria eka aamulla ja katsoa, ai niin, tänään mä oon artisti, tänään mä teen tätä. Ja siihen, että joku ohjaa sua eteenpäin, niin sillä on niin kuin tosi paljon väliä. Että yhdyn siihen. Ja yksi asia pitkään sut tunteneena ja asia, mikä mun mielestä sä teet tosi hyvin, että sä osaat kumminkin vetää rajoja. Niin kuin se, että kuka sä oot henkilökohtaisessa elämässä ja kuka sä oot työssä ja sun niin kuin, tavallaan henkilökohtainen elämä ei tule missään tavalla esille. Niin mitkä sun keinot on siinä? Niin kuin, mitkä on auttanut sua niin kuin erottamaan näitä asioita ja pitämään fokus siinä, missä tarve on pitää fokusta? Mä luulen, että se on mulla itse asiassa silleen aika sisään rakennettu, että meillä oli tosi hyviä tyyppejä, mulla oli tosi hyviä tyyppejä silloin tosi nuorena ympärillä. Mä näin paljon esimerkkejä, vaikka jos puhutaan vaikka julkisuudesta, niin mä näin hyviä huonoja esimerkkejä tai niin kuin vaikeita keissejä, mitä mun ystävät kävi jo silloin läpi. Ja sitten meillä oli semmoinen kiertueen manageri silloin ihan junnuna kuin Ahnyksen Karla, joka on nykyään ihan Suomen johtavia musiikkimanagereita, niin Karla silloin jo tosi paljon niin kuin ohjeisti siihen, että esimerkiksi yksityiselämän ja julkisen elämän niin kuin välille vedetään niin kuin tiukka raja, että se on hyvin selkeä ja brutaali. Ja sen jälkeen se ei ole ollut mulle mikään asia, että mä en stressaa siitä asiasta oikeastaan ollenkaan, että on niin kuin muutamia yksittäisiä keissejä, milloin mulla on mennyt tunteisiin joku lehdistön asia, mutta ne on ihan niin kuin yksittäisiä juttuja, mutta se on ollut mulle täysin selvää aina ja kaikkihan kunnioittaa, jos sä vedät rajat, jos sä et puhu sun läheisistä perheestä, lapsista, niin ei kukaan rupea sitä niin kuin kaivelemaan, jos ei ole jotain kaiveltavaa. Että se on ollut tosi selkeä aina, mutta en mä sitten niin kuin myöskään, en mä sit yksityiselämässäni, en mä peittele niitä asioita sitten, mutta sitten jos mennään julkisuuteen, niin sit ihmiset kyllä kunnioittaa, kyllä mun mielestä. Mä oon kokenut niin, että niitä asioita kunnioitetaan. Se on kiva kuulla ja ehkä se on jotenkin tälleen anekdoottina niin ehkä niin kuin suomalaiseen kulttuuriin kuuluva asia, mikä on positiivisuus, että suomalainenhan jättää ihmisen rauhaan ja niitä tarinoita on vaikka kuinka paljon, mitä on käynyt jotain julkkiksia Suomessa ja kukaan ei edes kävele niiden luo, koska niin kuin kunnioitetaan ihmisten yksityisyyttä. Joo, ja siis tämä on siis myös tosi monimutkainen keskustelu, ja pitää nostaa se esille, että mä en ole mikään superjulkis tai semmoinen, niin kuin, jonka asioita niin kuin ylipäätänsä haluttaisiin retostella. Että toki on myös sellaisia tosi ikäviä tarinoita, ikäviä esimerkkejä. Mutta ehkä se on ollut sellainen asia, että koska mä näin nuorena niitä ikäviä niin kuin esimerkkejä aika paljon ja jopa aika läheltä, niin mua ei ole ikinä niin kuin houkutellut sellainen asia, että mä jotenkin hakeutuisin niin kuin jotenkin mä en niin kuin tavallaan pidä esilläolosta sille esillä olemisen takia. Mä pidän kyllä siitä, jos mun musiikki on esimerkiksi esillä. Siitä mä sytyn siitä tosi paljon ja se antaa mulle niin kuin täytystä ja sitä tiettyä, no tässä voidaan mennä niin kuin tosi syvälle, mutta siis sitä tiettyä niin tavallaan hyväksytyksi tulemisen fiilistä, niin sieltähän se tulee, niin kuin, että se on tosi tärkeää. Se, että naama on lehdessä sen takia, että on käynyt katsomassa jonkun elokuvan ensi-illan ja on siellä sitten kertomassa, että mitä kuuluu, niin se ei semmoinen, se ei ole niin kuin, mä en jotenkin pidä siitä. Mulla on ehkä semmoinen asia myös, tai semmoinen olo, että sitä, on, niin kuin, sitä ei pysty myöskään pitämään niin kuin hallinnassa. Että sitten jos puhutaan musiikista, niin se on niin kuin jotenkin kontrollissa. Mä luulen, että tuolla kun reflektoida nyt, kun sä sanot ton, niin eikö tämä niinku tavallaan tee susta hyvää työparia just näiden kaikkien isoimpien starojen kanssa? Että sä oot tehnyt niinku tosi nimekkäiden isojen artisteja, jotka on paljonkin julkisuudessa
uran huipulla nyt ollut, niin kuin Antti Tuisku ja Kääriä, niin koet sä, että se on niin kuin vahvuus siinä tiimissä, missä sä työskentelet? Sun ei ole tarvetta olla esillä ja tekee siitä niin kuin tavallaan auttamisesta paljon luontevaisempaa. Joo, kyllä mä luulen, ja siis kyllä se täytyy myöntää, että siinä vaiheessa, silloin kun itse teki artistiuraa silleen niin kuin ihan täysillä, ja nyt ollaan siis toki Iidan kanssa tosiaan jäämässä määrittelemättömälle tauolle, se voi tarkoittaa lopettamista tai ei, mutta selvennyksenä vaan tähän keskusteluun, että välillä mä saatan puhua lopettamisesta ja välillä tauosta, ja melkein mikä se on, mutta tosiaan ensi keväänä jäädään tauolle, mutta silloin kun teki aktiivisesti artistiuraa ja soitettiin kuitenkin isoja keikkoja ja oltiin myös musiikin puolesta paljon esillä, niin tosi monet ihmiset niin musiikkialalla tavallaan, ei nyt kyseenalaistanut, mutta tavallaan ihmetteli sitä. Mä muistan, niin yksi mun läheinenkin kollega oli mulle silleen, että eikö sulle niin tule yhtään sellainen fiilis, että kun sä oot tehnyt se Petoirtit tai ollut tekemässä vaikka sitä Petoirtit-biisiä tai Keinutaan biisiä hyvällä jengillä, että tekisi siinä vaiheessa mieli olla silleen, että hei, mä otan tämän itselleni. Niin sitten mä oon sanonut, että kun ei ole käynyt mielen vieressäkään. Mä en niin kuin voi kuvitella tuollaista niin kuin tilannetta, että mä olisin tuolla niin kuin banaanipuku päällä vetämässä. Se on niin kuin, se ei mahu mun päähän niin kuin ollenkaan, että mä ajattelisin, että mä jotenkin haluaisin ne sitten itselleni. Ja se on ehkä tietyllä tapaa se syy, että siinä vaiheessa, kun tietyt ihmiset tämän luonteenpiirteen musta on niin kuin tunnistanut, niin sitten ne on halunnut mut töihin niiden firmoihin ja ne haluaa mut niiden prokkiksiin ja näin. Mä uskon, että se on vahvuus. Tuo oli hyvä reflektio ja mulla oli tuossa toinen hyvä ystävä, ketä mä tunsin ennen äijääkin, Roni Vartio, aka Roni Rex oli haastattelussa tuossa toissa viikolla ja teissä on selkeä ero se, että Roni on eksplisiittisesti sanonut, että se lopettaa hommat sitten, kun se on kuollut. Että se ei ole menossa tauolle, se ei ole ottamassa breikkiä, vaan se vetää niin kuin sitä täysin ihan loppuun asti. Eli tavallaan sitä omaa artistiuraa. Omaa artistiuraa, niin kuin se on se juttu, ja se ehkä niin kuin on enemmän siinä roolissa kuin moni muu artisti, ja se on taas hänen vahvuutensa. Mutta ei jäädä analysoimaan muita kauheasti nyt. Mulla on joitain kuvia tästä vuosien varrella, mitkä ehkä tuo keskusteluun jotain uusia aiheita. Ja mulla oli siis jonkun verran meidän niin kuin yhteisiä kuvia, mutta aloitellaanpas tämmöisestä yhdestä, mikä tuo meidän yhdessä. Muistatko tämän? Mulla on aika paljon bro-kuvia, mutta mä otin nyt vaan 2. Tämä on niinku ensimmäinen niistä. Koska mehän ollaan nukuttu samassa sängyssä. Ja tämä on, siis, onko tämä Ruotsista? Tämä on Ruotsista. Joo, muistan. Reissu oli jotain slash-hommia. Just näin. Miten me päädyttiin? Se oli se, että fyrkkaahan ei ollut koskaan mihinkään. Ja sitten piti niin mahdollisimman halvalla päästä johonkin yöksi, että me ollaan seuraavan aamuna jossain tai jotain. Ja sitten me saatiin se semmoinen niin kuin ikkunaton huone, missä oli pelkästään tuo sänky ja mitään muuta. Silleen, no, me ollaan tässä nyt sitten. Joo, ja muistan päästään kohta Slash Musiciin tarkemmin, mutta muistan sen reissusta, että meillä oli 8 miittiä buukattuna per päivä niin kuin 5 päivän ajan. Ja siitä reissusta elävin muisto oli se, että me istuttiin jonkun major labelin toimistolla, ja mä hiffasin puolesvälissä sitä keskustelua, että mä en muista, minkä majorin huoneessa me ollaan. Ja mä yritin jotenkin saada sua sanomaan se siinä miitissä, jotta mä itse olen kärryillä, mutta se oli niinku, väsymys oli kova, ja suorittaminen sitä kovempaa silloin. Joo, silloin mentiin ja tehtiin. Ja urbaanilegenda kertoo, että äijä meni silloin biisileirille sen jälkeen ja olit mukana kirjoittamassa hiihtää, jaksaa. Se on mahdollista. Sanotaan, että toi aika on aika sumuista aikaa omassa elämässä. Silloin mentiin kyllä niin kuin tukkaputkella. Hauskaa oli. Me tehtiin silloin Slash Musicia. Eli Slashin yhteydessä tehtiin musiikkialalle tapahtumaa ja niin kuin Slashin standarditasoa
Muistatte silloin, että mitä me yritettiin muuttaa? No mä ainakin, kyllä mä muistan sen, että me yritettiin parantaa sitä, tai tuoda yhteen, me puhuttiin siitä, että tuodaan tech-headit ja musa-ihmiset tuodaan yhteen ja koitetaan saada ne keskustelemaan ja näkemään niitä mahdollisuuksia yhdessä. Ja yksi, mikä tuolta Ruotsin reissustakin jäi mieleen, oli se, että se oli tosi paljon musa-alan startuppeja, joilla oli niin kuin jo jonkunlainen niin kuin, tuote käsissä, joka ei vastannut mihinkään tarpeisiin niin kuin musa-alalle, mutta se oli niin kuin hauska lelu. Ja sitten niin tavallaan se, että sais niin kuin ne musa-ihmiset ja sitten ne tech-ihmiset keskustelee, niin varmaan voisi rakentua myös sellaisia tuotteita, jossa olisi jotain järkeä ja jolla olisi jotain tarvetta. Koska siihen aikaan otsikko? Mulla oli tähän vielä semmoinen niin kuin musa-alaan liittyen, muistaakseni tämä oli 2016 alussa, niin siihen mennessä niin kuin viimeiset 10 vuotta niin musa-ala on ollut niin kuin markkinana kokonaisuudessa ollut laskussa. Ja sitten samana vuonna Spotify ilmoitti, että nyt se on vihdoin niin kuin ollut kasvussa ja se kasvu tapahtuu tekin kautta. Eli niin kuin se ajatus oli tavallaan täydellinen, mutta koska business sillä alalla oli tottunut siihen, että ei makseta kauheasti tapahtumasta, ja se oli hyvin niin kuin verkottautunut, että ketä sä tunnet ja mitä sä tunnet ihmisiä, niin me ei saatu sitä tavallaan tapahtuvan business casea ehkä onnistumaan niin kuin taloudellisesti siinä missä. Mutta mulla tulee kyllä edelleen ihmisiä mulle sanoa, että muista vielä Slush Musicin ja tämä kohtaaminen tapahtui silloin ja näin poispäin. Joo, kyllä se on just näin, ja siis niin kuin oma henkilökohtainen pettymys liittyi siihen, että Suomen musa-ala ei, ne ei niin kuin lähtenyt siihen. Samaan aikaan mä olin ylpeä siitä, että meillä oli enemmän kansainvälisiä vieraita kuin suomalaisia, mutta sitten niin kuin jotenkin se, että oli tosi vaikea Suomessa myydä sitä ajatusta täällä, että hei, että nyt tässä on niin kuin potentiaalia, menkää tonne, avartakaa teidän mieltä, miettikää mitä mahdollisuuksia tuolla. Ja tämä duuni mulla on niin kuin edelleen kesken. Musta tuntuu, että hommat menee niin kuin, koko ajan niin kuin eteenpäin. Kuulun yhteen tällaiseen tiettyyn porukkaan, jota Music Finland kokoo tietyn aikavälein. Meillä on ihan tämmöinen niin kuin epävirallisen virallinen tämmöinen music export afterwork, missä niin kuin mietitään. Ensin mietittiin niitä syitä, että miksi tämä suomalainen musiikkivienti ei ole lähtenyt, mutta nyt siellä ei ole niin kuin käydään jo keissejä läpi, että miten sitä tehdään hyvin ja nostetaan hyviä juttuja esille. Mutta sanotaan, että 8 vuotta sitten, kun tehtiin Slush Musicia, niin oltiin kyllä niin kuin aikaamme edellä siinä mielessä, että nyt jos lähtisi tekemään niin voisi olla ihan eri lähtökohdat. Mä veikkaan, että mä olin kuuntelemaan tuossa pari viikkoa sitten Slushin aikana tapahtuvaa Singan järjestettyä Music Tech-tapahtumaa, missä ne yritti vähän niin kuin reboottaa tätä ideaa pienimmillä resursseilla, mutta sama. Ja mä olin kuuntelemaan siellä tämmöisen Fred Davisin puhetta niin kuin musa-alan niin kuin tilasta. Ja mä olin silleen, että nämä aiheet oli tyyliin samat kuin mitä ne oli 8 vuotta sitten. Jep, ja niin kuin Fred silloinkin mun mielestä, oliko se vaan vieraan vai oliko se puhumassa meillä jossain? Kyllä se jompana kumpana vuonna varmasti oli puhumassa. Se oli kyllä niin saavutettavissa oleva heppo ja mielellään puhua. Kyllä mä en nyt ole tarkistanut, mutta pystyy varmaan. Mehän oli kumminkin tosi kova tiimi tekemään sitä tapahtumaa. Että oli äijä ja meikä ja sitten oli Mikko Haapalaa tuolla oikealla ja Miikka Hietsola tuottanut Ruissiin nykyään ja sitten sun yhtiökumppani Sasu Paakkunainen, joka on nykyään Taiteiden talon. Tanssin talon tuottaja Kaapelilla ja Marianne Vikkula nykyään Voltin CO oli silloin toimarina Slushissa ja sitten on Elif. Nyt mä en osaa lausua Elifin sukunimeä edelleenkään oikein, niin en yritä, mutta oli sen jälkeen oli Musa ja Median toimarina hetken ja nykyään Musicianilla. Ja sitten tästä puuttuu kuvasta Jonathan Fanta, joka vaikuttaa TBVA nykyään hienoilla markkinointikamppiksilla. Että kyllä me niinku oikealla porukalla oikeeseen niinku ehkä vähän liian aikaisin sitten vaan. Pikkusen liian aikaisin. Se oli ihan siinä kimpalla. Oli sitten pari vuotta liian aikaisin, mutta Joo. Ja olihan meillä niinku huikea tyyppejä myös vieraana. Mä löysin tämän kuvan. Ollaan
sun ja Sasunkaan olla J-Pope, joka on Good Music Labelin A&R ja nykyään mun mielestä COOna, eli Kanye Westin Joo. niin Se oli vaikuttajaporukkaa. Good Music pressana, oliko vielä tossa vaiheessa vai oliko silloin väistynyt pressan paikalta, mutta oli kyllä karismaattinen jätkä. Se hengaili siis... Sano vaan. Muistatko tästä yhtään? Mä muistan sen, että me oltiin noissa bileissä ja sitten se oli tullut oudon aikaisen ja se luuli, että se oli myöhään paikalla ja tullut 9 sinne iltabileisiin. Ja sitten mä muistan, me hengailtiin siinä vuonna koko ilta sen herran kanssa. Oli tosi symppis. Ja mä muistan sen, kun se tuli, sillä oli 3 isoa Rimovan laukkuu, kun se tuli sinne. Ja sitten se niinku, aina kun sitä näki, niin siinä oli eri joku Gucciin koko puku päällä. Se oli niinku maailman tähti. Mutta sehän tuli meidän kanssa sinne saunaan. Ja ai niin, tääkin oli epäviralliset jatkot. Ja sitten se maistui salmiakki kosken korvaa ja oli jotenkin ihan fiiliksissä. Kyllä ne suomalaiset tuotteet kyllä puraa kansainvälisiä, mutta oli niinku, me saatiin tämmöisiä niinku Slashin brändin kautta saatiin myös nyt kovimpia heppuja lähteä sieltä Jenkkilästä, mitkä ei ole varmaan koskaan muuten olisi käynyt. Oli ja silloin Warnerin Global CEO Stu Bergen oli siellä, se oli niinku tosi iso juttu, että Stu lähti tulee tänne ja kovin vielä. Hyvin muistaa. Mä löysin kans, kun mä laitoin Google-hakuihin silleen, että saanko mä lisää kuvia, mä laitoin Kalle Lindroth mun Google-kuvia hakuun. Me nyt katsotaan ruudulta ruutua, missä on ruutu Kalle Lindrothista telkkarissa. Niin, sä sanoit, että sä oot jossain vaiheessa sä oot ollut myös TV-juontaja, sut löytyy ihan IMDb:kin profiili näyttelijänä. Joo. Tämä oli samana vuonna, kun mä tein Slashia. Tämä oli raju, tämä 2017. Mä tein tämän Boomtsy Boom-sarjan, sitten vedin Slash Musicin ohjelmaa, sitten tein pääroolia Kaupunginteatterin musikaalissa Kirka. Ai niin, tätä mä en oli kaikki samaan aikaan. Mä muistan, silloin Slash-toimari Marsu, niin se aina väliin tuli kysyä, että Kalle, että onko kaikki hyvin? Mutta Marsu on kyllä siitä mahtavaa, että se taisi käydä katsoa Kirkat ja kävi katsoa keikat ja kaikki, niin tuki tuli kyllä sieltä aina. Joo, mä en valitettavasti silloin Kirkaa päässyt katsomaan, hyvä kun muistat. Mutta se oli kyllä, kyllä kaikki teki paljon, mutta äijän kyllä silleen, jos listaa kaikki, mitä sä sait aikaan siinä vuonna, niin oli kyllä aivan tajuton suoritus. Joo. Sitten piti vähän miettiä, että onko tässä mitään järkeä tästä. Mutta mitkä on sitten, tai tuosta puheen ollen, mä oon ollut hyvin avoin mun omista haasteista, niin kuin jaksamisen kanssa ja muuta, niin mitkä on ollut sun keinot jaksaa arjessa vuosien varrella, ja mitä sä oot oppinut niin silloin, kun on ollut niin tukka putkella niin sanotusti, ja ollaan menty kovaa? No ehkä oppinut tunnistaa niitä omia rajoja. Et mä olin tosi nuori, oliko mä 16, kun mulla tuli ensimmäinen niin kuin loppuun palaminen ja se tuli aika jotenkin silleen puskista, kun ei niin kuin kukaan ajatellut, että tälleen voi tapahtua 16-vuotiaalle ihmiselle. Mutta siitä onneksi niin kuin perheen ja läheisten tuella niin kuin päästiin niin kuin nopeasti yli ja kyllähän ton ikäinen ihminen niin kuin toipuu myös nopeasti, mutta kyllä sitten jäi jäljet silleen, että on niin kuin tiettyjä merkkejä, mitä itse tunnistaa, kun esimerkiksi hermosto rupeaa käymään silleen ylikierroksilla, että ei enää niin kuin tunnu hyvältä ja sellaisissa tilanteissa niin on sitten niin kuin löytänyt omat keinot siihen, että miten pystyy sitten niin kuin rauhoittumaan ja ne on niinku ihan niinku tavallaan, se on ihan fysiikkaa ja kemiaa niinku tavallaan. Että sit pitää vaan niinku pitää nukkua enemmän ja pitää vähentää kaikkia sellaisia ärsykkeitä, jotka lisää sitä niinku niitä ylikierroksia. Mutta se on niinku silleen, että sit kun nuorena on niinku mä oon monessa jutussa sanonut, että kun mä oon nuorena kokenut niin monia juttuja, niin ne on auttanut mua sit tosi paljon niin kuin vanhemmiten sitten, kun tulee jo kova paikka. Ja mä oon niin kuin esimerkiksi semmoinen, että siinä vaiheessa, kun
mulla on mennyt vähän niin kuin 7 vuoden sykleissä nämä niin kuin silleen, kun on kova paine päällä ja ehkä vähän liikaa tekee hommia. Ja mulla oli samanlainen juttu oli tänä vuonna, niissä tilanteissa, kun tuntuu jopa vähän epätoivoiselta, että ei meinaa jaksaa, niin mä oon jotenkin, ehkä se, niin kuin se isoin asia, minkä mä oon niin kuin käynyt läpi, niin on se, että mun ei oikeasti myöskään tarvii. Että tavallaan mulla on ollut sellainen, niin kuin, että sit jos on semmoinen, että nyt ei pysty, niin sit mä voin sanoa, että mä en pysty. Ja se, että mulla on koko ajan ajatus takaraivossa, että mä voin sanoa koska vaan, että mä en pysty, ja se on ihan ok, ja mä en ole huono ihminen silti, niin se on ehkä semmoinen, niin kuin, mikä on rauhoittanut mun omaa mieltä, ja mä jotenkin tiedän, että mä voin aina viheltää sen pelin poikki. Niin se on itse asiassa varmaan se isoin juttu. Niin silloin sitä peliä ei ole tarvinnut niin kuin viheltää poikki kertaakaan. Että sitten on pystynyt tehdä tiettyjä asioita, että laittaa myrskyasetukset päälle, minimoi kaiken ylimääräisen ja keskittyy siihen olennaiseen, että saa suoritettua ne hommat. Ja sitten kun se on ohi, irti köysistä on silleen, että että olipahan reissu. Niin. Mutta toi on hyvä. Niin jos jotain tästä ottaa, niin se, että se on ihan ok sanoa, että ei pysty, ja se tieto siitä, että kuka tahansa voi missä vaiheessa sen sanoa, niin se auttaa myöskin jaksamaan silloin, kun pitää. Joo. Mulla oli täällä vielä muitakin kuvia vuosien varrelta. Sä kyllä aika hyvin tätä sun ja Iidan nykyistä tilannetta ja missä te menette. Mutta eikö tämmöisiä nyt tule, jos te nyt oikeasti menette tauolle ja sitten olette tauolla indefinitely, niin eikö tämmöisiä hetkiä jää ikävä niin sanotusti? Tästä olette Ruissin lavalla pari vuotta sitten kesällä. Joo, onko tuo Rantalava? On. Toihan on Suomen paras festarilava. Heität aikamoisen kurvipallon, kun sanot, että eikö tule ikävä. No tulee tietenkin. Mutta se, että pystyy pysymään siellä, että voi kesästä toiseen soittaa vaikka Ruisrockissa, niin se vaatii tosi paljon. Ja se, että sä pystyt pysymään relevanttina musiikillisesti, niin kyllä mä jotenkin ainakin meidän musan kanssa uskon siihen, että se vaatii myös ehkä jonkunlaisia breikkejä, että joskus voi ehkä olla taas joskus relevantti. Mutta tämä on ollut niin superhieno matka, että ei jotenkin halua myöskään, että tämä rupeisi tuntuu liian duunilta jossain vaiheessa siltä, että pitäisi itsestäänselvyytenä tuollaisia keikkoja, mikä tuossakin kuvassa on. Tämä on ollut niin makeata tähän asti, niin pidetään itseämme vähän nälässä. Se on hyvin reflektoitu. Ja tähän jaksamiseen ja meidän tarinaan ja muuta, ja pakko heittää kiitokset äijätkin, että vaikka on ollut rankkaa vuosien varrella, niin se mikä aina itseäkin auttanut, että käydään lenkillä kaverin kanssa ja jutellaan kaikesta, mitä nyt maailmassa menee, ja riippumatta siitä, että kuinka paljon aikaa siinä välissä menee, niin hyvin ystävien kanssa pystyy aina helposti poimimaan se keskustelu just sieltä, minne se viimeksi jäi, ja äijä on kyllä ollut yksi niistä, ja olet pystynyt olemaan kaiken kiireen keskellä myös hyväkin ystävä vuosien varrella. Voi kiitos samoin. Kyllä mä eniten kyllä nostan hattua sille siitä, että sä laitat kroppaa likoon siinä, että kun mä asuin Tukholmassa, niin sä tulit sinne lenkille. Kaverille Tukholman lenkille. Musta oli se on merkki. Se oli next level. Niin, mutta sähän vedit siellä kans maratonia. Sitä mä en ole vielä pystynyt, että mä juoksin tai lentäisin samaan aikaan, että mä voisin juosta sunkaan maratonin. Et niitä kyllä mun ystävät on saanut juosta ilman mua toistaiseksi, mutta ehkä löytää toisensa sieltä. Jos sä lähdet Stokikseen juokseen maratonin, niin mä lähden mukaan. Okei. Ehkä mun pitää nyt ottaa niskasta kiinni ja saada joku tavoite aikaiseksi, että näitäkin voi rupea harrastelemaan. Ennen kuin me lopetellaan, niin mä haluaisin vetää keskustelun kumminkin tälle tosi ylätasolle, varsinkin näille industry-heboille ja henkilöille, jotka vaikuttaa musa-industrissa. Kun me kerran nyt Slash Musicissa yritettiin luoda jotain muutosta ylätasolla, niin mitkä on semmoisia pelkoja, mitkä tällä hetkellä vallitsee
tuolla business-puolella musa-industriassa? Niin kuin varsinkin tämän tekoälyn myötä voisin kuvitella, että on jotain, mutta minkälaisia pelkoja saat kiinni? Tavallaan saan kiinni, joo, mutta sitten samaan aikaan niin mä en jotenkin, niinku, jos mä niinku vaipuisin pelkoon, niin mun olisi tosi hankala varmaan tehdä mun duunia. Että joku voisi ajatella, että se on niinku pelottavaa, että kuinka riippuvainen musa-industri on tällä hetkellä vaikka yksittäisestä kiinalaisesta sosiaalisen median palvelusta ja sitä kautta niinku TikTokista, että jossain vaiheessa kuuli sellaista, että vain TikTokin kautta voi breikata enää uusia artisteja näin. Ja välillä on ehkä ollutkin sellainen tilanne, että se on ollut ainakin haastavaa niin kuin muiden kanavien kautta, mutta musta tuntuu, että nämä trendit elää niin paljon ja koko ajan tulee uusia juttuja ja sitten loppujen lopuksi se, mikä on niin kuin semmoinen yleinen megatrendi, niin on kuitenkin se, että niin kuin superfanit on niin kuin tosi olennaisia koko niin kuin industrille ja artisteille itselleen, että mä näen siinä niin kuin ihan hirveästi mahdollisuuksia. Eli superfanit on tällaisia, jotka kuluttaa sun musiikkia niin kuin striimauspalveluiden ulkopuolella, käy keikoilla ja on valmis maksamaan siitä, että ne seuraa sua vaikka muissa maksullisissa palveluissa, mitä tahansa. Mä uskon, että se business tulee niin kuin kehittymään tosi paljon ja sit kun esimerkiksi itse tekee vastaan nyt vaikka tuon Kääriä-projektin, niin kun tai vastaan siitä projektista täällä meillä Warnerilla, niin se on ollut kyllä niin kuin ihan mieletön, että mä huomenna lennän taas Varsovaan katsomaan, kun kaveri on myynyt melkein 2000 lippua sinne klubille ja kolme muutakin keikkaa on Puolassa tällä viikolla. Niin vaikka ajatellaan sitä, että Kääriä ei välttämättä ole niin kuin, silloin yksi massiivinen hitti Puolassa, mutta silti se on nyt niin kuin tuhansia lippuja keikoille Puolaan ja se tekee samaa niin kuin monessa muussakin maassa, että se, että internet on mahdollistanut sen, että maailma on pienentynyt siinä, että sä voit olla niin kuin global niche, eli sä voit olla niin kuin, globaalisti, sulla voi olla faneja niin kuin vaikka missä. Voit yhtäkkiä tehdä niin kuin maailmankiertueita ja myydä klubeja loppuun vaikka missä. Vaikka sä et jossain yksittäisessä tai missään yksittäisessä maassa myös areenoja loppuun. Nyt en puhu Kääriähän myy myös areenoja loppuun, että ei siinä niin kuin mutta että mä näen tuossa niin kuin ihan hirveästi mahdollisuuksia. Että ja se mitä tuolla tapahtuu, niin kuin se, että miten Spotifyn striimauslistat korreloi vaikka siihen, että kuinka paljon lippuja myydään keikoille, niin sekin vaihtelee koko ajan. Välillä samat tyypit myy stadioneita loppuun ja on Spotifyn kärkilistoilla, ja tällä hetkellä ne, jotka on Spotifyn kärkilistoilla, ei välttämättä myy stadioneet loppuun. Että se on niin kuin tosi mielenkiintoista, miten ne trendit vaihtelee. Niin en mä kyllä niin kuin pelkää, jos puhutaan tekoälystä, niin en mä kyllä ainakaan pelkää sitä, että mä näen sen niin kuin mahdollisuutena. Se, mitä pitää sanoa, niin kyllä se niin kuin musiikin tekijöille, tuottajille, sellaisille, jotka tekee vaikka, en mä tiedä koskeeko tämä pelimusaa, mutta mainosmusaa ja tollaista, niin kyllä siellä varmasti kilpailu tulee olemaan erilainen tulevaisuudessa. Jos mä mietin tätä omaa, niin kuin mun tehtävä on rakentaa artistiuria, koskettaa ihmisiä, saada ihmisiä tulemaan keikoille, kuuntelemaan artistien musiikkia, niin siellä mä en näe kyllä hirveästi pelkoja. Mua ei oikein pelota siellä mikään. Siellä mä näen niin kuin paljon mahdollisuuksia. No niin, se on hyvin kiteytetty ja mun mielestä nämä ajatuksen juoksu, minkä sä just jaoit, on hyvä esimerkki äijästä, niin kuin mä oon sut tuntenut, että se on aina ollut optimistista, riippumatta siitä, että minkälaisia haasteita, onko ulkoisia vai henkilökohtaisessa elämässä, niin hyvin optimistista ajattelua kaikista haasteista. Ja kuuntelijoille suosittelen Kallen tarinan seuraamista myös tulevaisuudessa. Jos kuuntelijat haluaisi seuraa, mitä sä puuhaat tai olla suhun yhteydessä, niin mitä kanavia pitkin ne vois sitä olla? No mä en TikTokkaa. Mä kyllä oon TikTokissa, mutta mä en itse tee videoita. Et siellä ei varmaan hirveästi kannata, mutta siis Instagram on semmoinen, missä mä oon niin kuin jotenkin ajatellut vielä nyt sitä, että
että kun tuo oma artistiura tuossa niin kun, jäänyt ainakin tauolle toistaiseksi, niin ehkä siellä voisi tuoda nyt enemmän esille niitä juttuja, mistä se mun arki niin kuin koostuu. Et mä halusin sen Instagramin myös siinä vaiheessa, kun fokus oli siihen artistiuraan, niin en halunnut siellä niin kuin sekoittaa myös liikaa pakkaa, mutta tarkoitus olisi, että se olisi semmoinen paikka, missä tulevaisuudessa pystyy hyvin seuraamaan ja sitä kautta pystyy ottamaan myös yhteyttä. On mulla myös Warnerin sähköposti kalle.lindroth@warnermusic.com. Sitä mä aika orjallisesti luen. Ja viimeisenä, jos sä haluaisit antaa jonkun ehdotuksen tuleville musa-alan lupauksille, jonkun anekdootin tai opin, minkä ne vois ottaa sulta, niin mikä se olisi kaiken tämän keskustelun jälkeen? Löydä sun oma juttu. Se on oikeastaan ainoa, millä on niinku väliä. Et se, kuinka hyvä sä oot, kuinka teknisesti hyvä sä oot, ne on kaikki loppujen lopuksi sitten niinku tavallaan, ne on asioita, mitkä on hyvä olla. Se on hyvä hankkia koulutus ja näin, mutta loppujen lopuksi, jos sulla ei ole omaa juttua, niin ihmisten on tosi vaikea samaistua suhun ja silloin se musiikki sillä ei pääse koskettamaan ihmisiä ja se on niinku se kaikista tärkein asia. Niin, löydä sun oma juttu ja mä lisäisin ehkä tähän vielä sen, että koskaan ei ole liian myöhäistä niille, jotka ei identifioida. Ja aina voi keksiä itsensä uusiksi, jos haluaa. Hei, näihin sanoihin kiitos Kalle. Kiitos kutsusta. Hyvää joulun odotusta. Hyvää joulun odotusta.